Okei, ensimmäinen kysymys. Mikä on maailman rankin heavy-bändi? Popeda. Varmaan Rammstein. All right. Tuliks herra ohjaajalta taas hyviä vinkkejä? Jep. Siellä se taas lumoa yleisöä. Tuskaa! Ai tuskaa! Onneksi tää on vikaesitys. Sanon niin tarpeeksi tästä näytelmästä. No mun mielestä sä vedit monologisi tosi hyvin. Ei, mutta vuonna 2011. Suomen-Ruotsi peli. Ruotsi meni johtoon. Koko kansa luuli, että toivo on menetetty. Mutta 7 sekuntia ennen erän päättymistä Suomi tasotti. Ja loppua historiaa. Niin kai sit. No niin, niin. Nyt ylös siitä. Mä oon vuosia yrittänyt piilotella, ettei mua enää kiusattaa. Siisti. Siis se ei kun sua kiusatti, vaan se, että sä oot oikeesti hevari. Nyt kun mä en jaksa olla enää erilainen. Ei sun tarvi olla enää erilainen. Sä oot samanlainen kuin me. Mä tunnen sen.